Mitä? Missä? Ampupuja. Missä? Tossa. Missä? Edessä. Edessä? Niin. Ampupuja. No, ei murendannut noin. Pois. Mitä? Mä kuulen... Mikä toi on? Mikä toi on? Pois. Vittu full Mikä höykö. toi on? Mene full. Ei, me on vastatuuli! Mene nyt vittu eteenpäin! Herra Jumala! Vene puol HP. Ai se on noin iso! Mitä helvettiä? Sillä on 1200 HP.